No niin. Nyt aloitetaan tää. Hei Alfa. Onks mä nyt suottella? No niin. Miten nää puhuu? Miksi Alfas. Miksi sulla pitää olla tommonen? Siksi vittu. Tuu mihinkään maa. Niin Aivan! Vittu rakkaas! Tuo pikkuveli on niin huono, se huutaa koko ajan niin oikein. Et nää puhu kenenkään kanssa. Et nää puhunutkaan. Vittu homolla kuvaa YouTubeen. No niin, nyt. Tässä valaillaan. Mä oon nyt kämpperi. Eikö väärä sen? No niin, nyt. No niin, nyt tuo jätkä kuolee. Ai hemmetti. Saatana. Sitten voin nähdä sen double killin. Kuole. Tuli joku hirveä spawni. Ei vittu. Ai saakeli, mistä nää minua ammut? Kuole. Tavaa omaan puolko. Ei vittu. Älä nyt minua ammu. Siinä sinulle. Eli nää voitte välillä kuolla. Voinkin, mä oon niin pro, että mä en kuole. Voi. Et ammu mua. Äkkiä pause. Ei vittu. Okei, mä voin laittaa sut samaan. Mä vien tässä. No niin. Ei hätti. Ostetaan täältä tällainen. Niillä oli äskenkin ja tästä vähän fanoksia. Voi vitsi. Mitä nää räiskit siinä? Kuole! Headshot! Uiss! Oho, se olikin oma! Ei vittu! Uiss! Haha! Ai vittu! Mäpäs koitan päästä tänne. Ui. Tapoit mut. Ai vittu! Ai! Eli tulee. Eikö sä nyt sinne tulisi? Ei vittu! Tulee sulla yllätys sulle. Eli tulee sulla yllätys. Tulla yllätys. Ai seekeli! Häntä ei nyt lopettaa kään. Hei! Ah!